Joo, hyvää huomenta ja tietysti ensimmäiseksi minun pitää hieman meritoida itseäni tähän esitykseen. En siis missään tapauksessa ole rakentamisen asiantuntija, vaikka puuseppähommat aika hyvin multa sujuukin. En myöskään ole asumisen asiantuntija, vaikka tietysti asun. Mutta se, minkä asiantuntija mä oon digitaalisen teknologian ja kuluttajakäyttäytymisen asiantuntija ehdottomasti ja ihan itse nostan kissan hännän näissä asioissa. Ja seuraavan esityksen aikana mä tulen lähestymään asumista lähinnä just digitaalisen teknologian, sen kehittymisen ja kuluttajien ikään kuin sopeutumisen ja soveltamisen kannalta tähän asumiseen. Meillähän on menossa tämmöinen aivan valtava muutos tällä hetkellä, jossa me kaikki eletään. Me ollaan eletty siinä jo hyvin pitkään. Itse olen sieltä 60-luvulta asti elänyt siinä muutoksessa alkaessani yhdessä 13-vuotiaana ohjelmointikursseilla 20-pisten teekkareiden kanssa Otaniemessä ohjelmoimaan tietokoneita. Ja tästä tuli sellainen maailma, josta mä en ole päässyt irti tähän päivään. Siitä alkoi seikkailu, joka tänä päivänä koskettaa ihan kaikkia ihmisiä, vaikka se silloin ei kovin paljon muita koskettanutkaan kuin niitä, jotka siihen asiaan alkoivat syventyä. Kuinka monella teistä on tällä hetkellä taskussa älypuhelin? Kuinka monella teistä oli älypuhelin taskussa 10 vuotta sitten? Mutta 10 vuotta sitten aika monella teistä oli taskussa matkapuhelin. Nyt teillä on älypuhelin. Se älypuhelin, me kutsutaan sitä puhelimeksi. Ja kuitenkin se puhelutoiminne, joka siinä laitteessa on, se on yksi niistä vähäisimmin käytetyistä ominaisuuksista tänä päivänä siinä laitteessa. Kyseessähän on tietokone. Eli meillä on tullut tietokone taskuun, joka toimittaa meille hyvin paljon sellaisia asioita, tietokoneella perinteisestikin on tehty. Sillä pystyy laskemaan erilaisia asioita. Me vain ei aina ihan tajuta, että itse asiassa se, mitä siinä tapahtuu, on meille suoritettua laskentaa. No sitten minun pitää tietysti kysyä lisää kysymyksiä teiltä. Kuinka moni teistä on jonkun sosiaalisen verkon jäsen tänä päivänä, joka on tämmöisen kaupallisen tarjoajan tekemä, kuten LinkedIn tai Facebook? No ja ihan samat kädet nousee, eli kaikkien kädet nousee tämän tyyppisessä yhteisössä, jossa me nyt ollaan kokoonnuttu tällaisen asian äärelle. Ja siellä, no niin, sielläkin näkyy heti yksi, joka ei kuuntele yhtään, mitä mä sanon. Koska siellä tutkitaan juuri sitä tietokonetta ja katsotaan todennäköisesti jotain hölynpölypalvelua, vaikka olisi tässä ihan tämmöistä asiallista tekstiäkin multa tulossa tähän aiheeseen liittyen. Koska me ollaan alettu elää sellaista elämää, jossa me ei olla ainoastaan siellä, missä me fyysisesti sijaitaan. Ja tässä on tämä valtava käyttäytymisen muutos, joka tällä hetkellä koskettaa meitä kaikkia, on se, että aikaisemmin me ollaan saatu äidinmaidon ja isän toiminnan mukana tietty määrä aisteja. Ja me ollaan liikuttu siinä fyysisessä ympäristössä, havainnoitu sitä ja tavallaan otettu kaikki se meidän käyttäytymiskoodi siitä, missä me ollaan. Mutta digitaaliteknologian levittäytyminen ja näiden tällaisten tietokoneiden tuleminen meidän taskuun jokaiseen paikkaan, se on muuttanut sitä itse asiassa tätä käsitystä, millä tavalla me hahmotetaan maailmaa ja missä me ollaan. Se asia, joka erottaa meidät ihmiset eläimistä tai muista eläimistä, on se, että me pystytään muodostamaan abstraktioita. Me pystytään ajattelemaan ja meillä on tapa, me kommunikoidaan toisille ihmisille hyvin monipuolisia ja monivaltaisia asioita. Ja nyt tämä tietokoneistuminen ja digitaalitekniikan eteneminen on johtanut siihen, että itse asiassa se meidän abstraktiokyky vie meidät pois siitä fyysisestä tilasta, jossa me ollaan, aivan johonkin muualle. Mennään vaikka sinne Amerikkaan katsoa värittelevisiota, jos niin halutaan YouTubesta, tai tavataan jotain muita ihmisiä aivan toisella puolella maailmaa, aivan toisessa aikavyöhykkeessä, toisessa tilanteissa, koska me kuljetetaan ajatuksia. Me voidaan tehdä se sillä perinteisellä puhelulla, me voidaan lähettää näitä lyhytviestejä, me voidaan hengata jossakin sosiaalisen verkon palvelussa, osallistua Skypella, telekonferenssiin tai muuhun tällaiseen tiedonvaihdantaan, jossa me käytetään meidän abstraktioluontikykyä, sitä kommunikointia ja sitä vuorovaikutusta niiden muiden ihmisten kanssa. Tästähän meidän elämä huomattavan paljon enemmän muodostuu kuin siitä fyysisestä ympäristöstä, jossa me kulloinkin ollaan, vaikka se onkin se kaikkein voimakkain ympäristö, koska siinä meidän kaikki aistit pelaa samaan aikaan. Ja tämä
digitalisoitumisen aalto nyt tietysti johtaa siihen, että meidän käyttäytyminen myöskin tämän kodin suhteen muuttuu, koska se koti, joka tuossa Eijankin esityksessä hyvin tuli meille esille, on ilman muuta sitä, että se on meille sellainen paikka, joka on meille turvallinen, meillä on siellä resursseja, joita me hallitaan ja niin edelleen. Me mennään sinne syömään, valmistaa ruokaa, saunomaan, olemaan meidän läheisten kanssa ja niin edelleen. Siihen tulee paljon tällaisia erilaisia toimintoja. Mutta nyt kun tämä digitaalitekniikka on mahdollistanut aivan toisenkinlaisen käyttäytymisen, me voidaan ikään kuin olla siellä kotona, vaikka me ei oltaisikaan kotona. Ja tämä koti on ryhtynyt myöskin kulkemaan tämän tietokoneen mukana erilaisiin paikkoihin. Me voidaan sinne kotiin olla yhteydessä ja ikään kuin on saanut tällaisen virtuaalisen dimension. Mä kutsun tätä sellaisella termillä kuin läsnääly. Eli meillä on sellaista älyä, joka on tavallaan aina läsnä siellä, missä me ollaan, mutta se ei ole se fyysinen paikka, vaan se on se, missä meidän ajatukset sijaitsevat. Tämä koti tänä päivänä on digitalisoitu sillä tavalla, että sinne ensin on tullut tämmöinen ISDN-yhteys, sitten sinne on tullut erilaista laajakaistaa, sitä on tullut sinne johdoissa, sitä tulee sinne radioaalloilla, ja sitä kautta me käytetään niitä erilaisia palveluita ja ollaan siellä verkossa läsnä. Siihen ei ole kytkeytynyt oikeastaan kovin paljon muuta kuin se PC tai nyttemmin tabletti ja kaikki näitä meidän taskussa kulkevia tietokoneita. Ja muu siellä kodissa oleva resurssi ei ole niin kauheasti kytkeytynyt siihen. Mutta tässä on nyt juuri alkamassa tai oikeastaan jo alkanut erittäin suuri mullistus. Ja tämä mullistus johtuu siitä, että sensoriteknologiat erilaisten asioiden tunnistamiselle ja olosuhteiden muutoksille on tulleet sekä valmistuskustannuksilta, asennushelppoudeltaan että energian kulutukseltaan sellaista, että me voidaan ryhtyä lätkimään tällaisia tunnistavia sensoreita vähän joka puolelle. Ja niitä nyt sitten tulee joka paikkaan. Toinen asia, mikä tapahtuu koko ajan, on se, että valitettavasti energia ei halpene, vaan se kallistuu koko ajan. Me pyritään tuottamaan sitä mitä monenaisimmin uusin menetelmin, mutta me ei saada sitä aikaiseksi samaan tahtiin lisää kuin mitä meidän kulutus on lisääntynyt, vaikka sitä kovasti pyritään säästämäänkin. Ja tähän tietysti liittyy tämä globalisaatio ja se fakta, että Aasian väkirikkaissa valtioissa elintaso nousee ja siellä samaan tapaan kuin meidän länsimaissa on ollut kaikki se, mitä tapahtuu, lisää energian kulutusta. Eli energia kuluu enemmän. Ja tämä energian kulutus, energian säästö, energian tarkkailu onkin ikään se keihään kärki, jolla tämä kodin digitalisoituminen nyt ryhtyy kovasti ottamaan vauhtia. Meillä on tullut aika moneen paikkaan jo semmoiset hyvin tarkat mittarit, jotka mittaa sen meidän sähkön kulutuksen kussakin ajan hetkessä hyvin tarkasti, millä tavalla me sitä kulutetaan. Kun aiemmin lähetettiin kerran vuodessa itse luettu ilmoitus sieltä sähkötaulusta, semmoinen numerosarja, ja sitten tuli lasku, jossa tasoitettiin ja arvioitiin jotain, ja kaikki tunsi, että oikeudenmukaisesti meni, vaikka meitä huijattiin ihan kamalasti. Nyt me tiedetään tarkasti se, samoin se sähköyhtiö tietää se hyvin tarkasti, ja se sähköyhtiö seuraavassa vaiheessa varmaankin ryhtyy hinnoittelemaan hyvin joustavasti erilaiseen vuoden aikaan, erilaiseen päivän hetkeen, erilaiseen kulutusprofiiliin, niitä juttuja me tullaan näkemään sellainen ikään kuin viidakko erilaisia tariffeja siitä, millä tavalla sitä tehdään. Tähän sitten liittyy kaikkien niiden tunnisteiden tuleminen sinne kotiin, jotka ryhtyy sitä meidän kulutusta, energian käyttöä mittaamaan. Ja näin tämä energiakysymys yhdistyneenä siihen, että me kaikki ollaan opittu tämän läsnäälyn taitoja näiden kannettavien erilaisten tietojen käsittelylaitteiden kanssa, tulee johtamaan siihen, että me aktiivisesti ryhdytään ikään kuin sitä meidän energian kulutusta, eli suurta taloudellista vaikutusta meidän käytettävissä olevaan tuloon manageraamaan. Ja sitä kautta tämä digitaalitekniikka siellä kodissa tulee yleistymään ja muuttaa sitä tapaa, jolla me siellä kodissa eletään. Kaikesta tästä on muodostumassa niiden sosiaalisten verkkojen lisäksi, joita me käytetään, niiden sähköpostien, puheluiden ja muiden lisäksi. Tästä kaikesta on muodostumassa aivan uskomaton abstraktio. Kaikkein hienoin abstraktio, mitä ihminen tähän asti on saanut aikaiseksi, on kuvaus meidän maailmasta. Sen nimi on kartta. Kuka teistä on nähnyt kartan? Kuka osaa suunnistaa?
Niin, sekin on sellainen taito, mikä on, vaikka nykyään tietysti käytämmekin navigaattoreita, ei tarvitse enää suunnistaakaan. Mutta meillä on tehty kartta. Me ollaan kehitetty koordinaatisto. Ihmiset on suorittanut tarkkoja mittauksia, ensin matkustamalla laivalla ympäri meriä, kävelemällä erilaisiin paikkoihin niin, eli nyt meillä on valtavat satelliittijärjestelmät tuolla ympärillä ja erilaisia autoja lidar-tutkin ja kamerojen varustettuna ajelee ympäriinsä ja ottaa kuvia ja kuvaa aivan kaiken pilkun tarkasti koordinaatistoon, joka on vähintäänkin kolmiulotteinen, mutta siihen on itse asiassa tulossa 4. ulottuvuus, joka on se kaikkein tärkein ulottuvuus. Nämä koordinaatit yhdistyy IP-osoitteiden ja digitaalisen informaation kanssa. Meille siis ei enää tule olemaan ainoastaan kartta, joka on fyysinen kuvaus siitä, mitä maailmassa on, jonka me pystymme meidän aistiemme kanssa havaitsemaan. Vaan itse asiassa kaikki abstraktiot, kaikki meidän ajatukset ovat siirtymässä yhteyteen IP-osoitteiden kautta koordinaatteihin. Tämä on se, mitä kaikki pelkää, että Google tekee, mutta jota NSA jo puolestamme hoitaa. Eli on ihan turha ajatellakaan mitään yksityisyyttä ja sellaista, koska me ollaan jo annettu kaikki se tieto. Se on kaikki olemassa siellä verkossa. On aivan naurettavaa ja hölmöä edes ajatella, ettäkö se jollakin tavalla sieltä yhtäkkiä poistuisi ja me pystyttäisiin sieltä suojautumaan. Mä itse asiassa uskon, että ihmiskunta ehkä on ollut kaikkein onnellisimmillaan siinä vaiheessa, kun me asuttiin hyvin pienissä kylissä, jossa ei ollut salaisuuksia. Kaikki tieti kaikesta kaiken. Sitten rupesi tulee salaisuutta, kehittyi rikollisuus ja niin edelleen. No, siinä maailmassa me eletään, mutta tietysti tämä tietoverkko ja digitaalisuus on pannut sen tiedon meidän kaikkien käytettäväksi. Ja nyt on vaan kyse siitä, millä tavalla tämä maailma tulee muodostumaan. Mutta meille tulee siis täydellinen kuvaus, ei ainoastaan siitä fyysisestä maailmasta, mikä meillä on, vaan meille tulee kuvaus kaikista niistä ajatuksista, jotka meillä on, kun me syötetään sinne Facebookiin tavaraa, se yhdistyy johonkin paikkatietoon, henkilöön, identiteettiin, muihin tietoihin, ja näin muodostuu sinne meistä kaikista ihmisistäkin oma profiili. Sitten me mennään ne meidän älykännykät taskussa, GPS päällä, tuolla verkoissa ja muita, ja dynaamisesti nähdään, miten siellä kartassa ne ajatukset kulkee mihinkin päin maailmaa, sekä siinä fyysisessä paikassa, missä me ollaan, että toisaalta ne meidän ajatukset, kun ne risteilee siellä joka puolella. Tämä on se maailma, jossa me itse asiassa eletään tänä päivänä, mutta jota useimmat meistä eivät tunnista. Ja tämä muokkaa tätä käyttäytymistä valtavasti. Kun me ajatellaan sitä kotia, niin se koti on meillä nyt se turvapaikka, mihin me mennään sinne 4 seinän sisään. Kaikki tuntuu ikään kuin olevan kontrollissa siellä, ja sinne tulee yhä enemmän myöskin sellaisia resursseja, joita me halutaan käyttää etänä, koska me tunnetaan, että se on meillä kaikilla hallussa. Se on meidän kuluttajien, meidän ihmisten käyttäytymiseen liittyvä sellainen perusaksiooma, turvallisuuden tunne, ja itse en näe, että tämä kodin rooli sinänsä siltä osin muuttuisi lainkaan. Se pysyy hyvin samanlaisena, mutta se laajenee huomattavan paljon pitemmälle kuin ainoastaan sinne 4 seinän sisään, jossa me ollaan. Kuten mä sanoin, tämä energiakysymys on sellainen, joka vie nämä kuluttajat yhä lähemmäs sitä, että me ryhdytään käyttämään niitä kaikkia asioita etänä ja säätämään sitä, koska meillä on se säästämisen motiivi. Ja on ihan turha lämmittää kauheasti siellä päivällä, jos ei siellä kukaan ole, kun kaikki on duunissa. Samoin silloin, kun pimeimmässä yössä nukutaan, niin on mukavampi nukkua vähän viileässä kuin kylmässä. Ja kun me kuljetaan siellä kodissa, joka on varustettu tällaisin sensorein, se oppii myöskin koko ajan itsessään se verkko ja ne palvelut, jotka siellä on, millä tavalla me siellä kodissa käyttäydytään, millaisia toimia me suoritetaan suunnilleen mihinkin aikaan, ketä ihmisiä siellä on milloinkin ja niin edelleen. Ja tämä kaikki äly ikään kuin kumuloituu. No nyt tähän mennessä on tapahtunut sillä tavalla, että pääasiassa valtavat yritykset on rakentanut sellaisia algoritmeja, joilla ne pystyy ennakoimaan meidän käyttäytymistä. Mä itse uskon sellaiseen tulevaisuuteen, että ne ei toki katoa yhtään mihinkään, mutta meille tulee sellaisia kuluttajan käytössä ja kuluttajalle ymmärrettäviä työkaluja, että sun ei tarvitse olla mikään huippuohjelmoija, pystyäksesi ohjelmoimaan itsellesi henkilökohtaisen käyttäytymisalgoritmin, joka elää siellä verkossa samalla tavalla kuin me itse eletään tässä fyysisessä maailmassa. Ja tämä käyttäytymisalgoritmi, joka siellä on, mä itse asiassa kutsun sitä yksinkertaisesti sieluksi. Se sieluhan meillä on.
Joku liittää sen uskontoon, joku liittää yleisesti sen siihen abstraktioon, jolla me eletään. Mutta ne on juuri niitä ajatuksia, ne on niitä asioita, jotka tekee ihmisistä ihmisiä. Ei ole mikään materiaalista. Me ei pystytä koskettamaan niitä ajatuksia. Ne on kaikki täysin abstrakteja. Ja kaikki, mikä on abstraktista, se voidaan matemaattisesti digitalisoida. Siitä voidaan muodostaa malli, joka johtaa siihen, että kaikki maailmassa, mikä on digitoitavissa, tullaan digitalisoimaan. Varmasti. Ja kun se on pystytty digitalisoimaan, me voidaan laittaa se sinne verkkoon ja me voidaan sitä siellä siirtää. Meille kaikille siis tulee ihan oikeasti meidän oma ekstensio sielu, joka pikkuhiljaa monipuolistuu ja rakentuu ja se ryhtyy käyttäytymään meidän puolestamme ja meidän asialla samalla tavalla kuin me itse käyttäydymme siellä verkossa. No, nämä algoritmit ja asiat sitten on sellaisia, että kuten sanottu, niin sensorien kautta me saadaan sitä perustietoa, jolla niitä rakennetaan. Kuinka monella teistä on Suunnon, Polarin tai Garminin valmistava fitnessranneke? No niin, ja kun mä kysyn tämän saman kysymyksen teiltä 5 vuoden kuluttua, te kaikki nostatte kätenne samalla tavalla, kun te olette nostanut tähän puhelin- ja älypuhelinkysymykseen. Tämä seuraava iso asia, joka tapahtuu, on se, että meille puetaan elektroniikkaa, näitä sensoreita ja muita päälle erilaisiin paikkoihin, ja meillä voi olla sitten tämmöinen hieno pieni rannetietokone tässä, joka on osa sellaista juttua, joka sijaitsee meissä ja kaikkialla siellä meidän ympäristössä. Ja se kerää jatkuvasti tietoa siitä, mitä tapahtuu siellä meidän ympäristössä, millä tavalla me ollaan kanssakäymisissä muiden ihmisten kanssa, ja varastoi sitä sinne verkkoon, jossa se meidän henkilökohtainen algoritmi sitten jalostaa sitä meidän omaksi hyödyksemme. Me kovasti kaikki halutaan, että tämä sijaitsisi siellä kotona. Että kaikki tieto olisi siellä kotona ja se olisi meidän kaikkien ainoastaan käytettävissä. Kuten mä sanoin, Ennasa on jo hoitanut tämän asian meidän puolestamme, että me voidaan sitä siellä kotona pitää, mutta kyllä se on kaikkien muidenkin saatavissa. Mutta sitä kautta nämä sellaiset tulevaisuuden visiot, joita varmasti tässä yleisössä kaikki ovat lukeneet jääkaapeista, jotka tilaa maitoa automaattisesti, ne tulee olemaan totta. Ne jo suurelta osin tänä päivänä on teknisesti toimivia kokonaisuuksia, jotka pystyttäisiin hyvinkin nopeasti teknisen valmiuden puolesta tuomaan kuluttajatuotteena. Mutta meillä, etenkään tämmöisillä vanhoilla fabuilla kuin minä, ei ole ihan mahdollisuutta vielä kaikkea sellaista käyttää. Mutta katsokaapa niitä nuoria. Katsokaa heidän käyttäytymistään ja sitä, millä tavalla esimerkiksi pelimaailma on muuttanut sitä, millä tavalla niihin tietokoneisiin ja siinä verkossa tapahtuvaan elämään suhtaudutaan. Kyllä se on niin kuin aika selvä, kun katsotaan ja tutkitaan niitä nuorempia kuluttajia 10-15 ikävuoden välillä. Että ne käyttäytymismallit on sen näköisiä, että kaikki tällaiset automaattiset asiat tulee heille tapahtumaan hyvin helposti. Sitä kautta tällaiset tiiviit rakennusalueet, niin kuin tämä Kalasatamankin projekti, ne tulee olemaan aika olennaisia, koska siihen liittyy myös tämä logistiikka. Ja jos me katsotaan tätä logistiikkaa, joka tänä päivänä on rakennettu, joka ei hyödynnä sitä faktaa, että tämä virtuaalinen verkko on tulossa, me tehdään aivan järkyttäviä ja järjettömiä ratkaisuja. Siis kauppakeskuksia kaupunkialueiden ulkopuolella. Kyllä me 10 vuoden kuluttua ihmetellään, että kuinka monta jäähallia, koripallohallia ja yleisurheiluareenaa niihin kauppakeskuksiin saadaan rakennettua. Kun me ryhdytään tilaamaan kaikki tavarat pienissä erissä ja sen sijaan, että meillä on vain tämmöistä valtavaa massatavaran tuotantoa, kaikki asiat tulee olemaan huomattavan paljon yksilöllistyneempiä ja kaikki tavaravirrat muuttuvat enemmän henkilökohtaisiksi ja pieniksi ja toimitukset tulee meille kotiin. Just tuossa itsekin aamulla taas pirahti vehet, mikä sieltä nyt tuli, niin siellä oli taas UPS:llä 3 erilaista juttua, jotka oli mulle tänään kotiin tulossa ja mun piti niihin sitten vastata, että mihin aikaan mä saattaisin olla itse niitä vastaanottamassa, ettei niitä tarvitse moneen kertaan kuljettaa edestakaisin. Rasitti kovasti, kun tätä ei vielä ole pystytty automatisoimaan, mutta se kaikki tulee automatisoitumaan.
Ja nämä toisenlaiset logistiset järjestelmät tulee suosimaan tiiviisti rakennettuja alueita, johon on helppo toimittaa yksilöllisesti, oli se sitten ruokaa tai jotain muuta tavaraa, jota meillä on. Ja se viimeinen legi sinne kotiin vaatii rakennuksilta toisenlaisia rakenteita kuin mitä ne tänä päivänä on, jotta se kaikki sujuu mahdollisimman sujuvasti. Voi olla, että meillä ei ehkä talonmiehiä ole sen näköisenä, kuin itsekin silloin 5-60-luvulla lapsuudessa niitä on nähnyt, mutta erilaisia logistiikkapäälliköitä me tullaan kyllä taloyhtiöissä näkemään, jotka hoitelee monenmoista erilaista juttua tavaroiden kuljetukseen, lasten kuljetukseen, mitä se sitten ikinä saattaa ollakaan. Ja kaikki tämä ohjautuu osin automaattisesti perustuen niihin algoritmeihin, jotka meidän omasta käyttäytymisestä ovat syntyneet. No, tämä koti tietysti tulee muuttumaan myöskin sisältä rakenteellisesti. Ja jos me katsotaan taaskin niitä kaikkein nuorimpia kuluttajia, jotka ensimmäisen kosketuksensa saa tähän digitaaliseen maailmaan, se tapahtuu tänä päivänä koko ajan nuorempana ja nuorempana ja nuorempana. Se ensimmäinen asia, mikä siinä digitaalisessa maailmassa kohtaa sellaisen näkemiskyvyn saavuttaneen vauvan, on näyttö. Ennen kutsuttiin näyttöpäätteeksi, nyt me kutsutaan sitä vain näytöksi. Niin kuin tuollakin on näyttö ja tässä on näyttö. Näitä näyttöjä on joka puolella, teillä on taskussa niitä näyttöjä ja me katsellaan niitä. Se on ikkuna sinne verkkoon. Se tulevaisuuden käyttäjäliityntä tulee olemaan semmoinen, että me nähdään ensimmäiseksi siinä näytössä, oli se missä tahansa, meidän oma takaraivo. Ja me katsotaan tavallaan sinne verkkoon sisään. Mä voisin tästä nyt katsoa esimerkiksi teitä. Ja mä näen teidät fyysisesti siinä tilassa, missä on, mutta jos mä pointtaisin sen mun älypuhelimeni sinne, niin mä näen tässäkin tuttuja kasvoja ja muita, jonka tiedot mulla on siellä olemassa. Mä pystyn siinä pointtaamaan ja näkemään, että mikä teidän fiilis on, paljonko se syke nyt vetää, kun se pieni rannekello siellä tikittää. Mulla se on tietysti siellä esiintyjänä kovin korkea tällä hetkellä. Ja nämä kaikki tulee muuttaa sitä kotia myös toisenlaiseksi. Sinne tulee paljon lisää näyttöjä. Ja monet suuret pinnat, jotka meillä on, ne muuttuvat itse asiassa näytöiksi, kun tämä tekniikka etenee. Tänä päivänä tämä on melko kömpelöä vielä näillä LED-teknologioilla toteutettu, mutta sitä mukaan, kun erilaiset orgaaniset mahdollisuudet etenee, me pystytään tekemään taivutettuja, hyvälaatuisia, valtavan suurikokoisia näyttöjä, joiden kustannukset ei myöskään ole kovin ihmeellisiä. Näin niistä tulee ikään kuin sisustusmateriaaleja. Sen sijaan, että me laitetaan kirjahylly johonkin, me laitetaan semmoinen seinä siihen, joka on muunneltavissa esimerkiksi kirjahyllyn näköiseksi silloin, kun tarvitaan. 3D-tekniikat, kaikki tällaiset tulee tuomaan tähän ihan uudenlaisen kokemuksen, joka muistuttaa enemmän ja enemmän sitä sellaista kokemusta, joka me niiden meidän muiden kuin tämän läsnäälyn mukaisten aistien kanssa saadaan aikaiseksi. Tämä aika ei välttämättä ole kauhean kaukana. Uskoisin, että seuraavan 10 vuoden kuluessa sekä teknologian eteneminen että niiden tuotantokustannusten putoaminen tulee sellaisiksi, että helposti semmoinen 4x4 metrinen seinä pystytään laittamaan, jota sitten sieltä verkosta erilaisten palvelujen kanssa pystytään ohjaamaan. Samaan aikaan meillä kehittyy ja sitä logistiikka ja sen muutos ajaa taas tätä asiaa on robotiikka. Semmoisia tieteiselokuvia ja kirjoja on kirjoitettu vaikka kuinka kauan, missä ihmistä muistuttava härveli suorittaa erilaisia toimia, joista me ei tykätä, kuten siivousta, ruoanlaittoa ja niin edelleen. Nämä tämmöiset utopiat ei ole mitään utopioita enää tänä päivänä. Jos me katsotaan, millainen määrä investointeja on menossa suurilta digitaalialan toimijoilta tällä hetkellä robotiikan kehitykseen, se pääoma tavallaan, joka allokoituu sinne ja vetää sen mukana sitten taas aivokapasiteettia ja osaamista, on niin valtavaa, että me tullaan myöskin näkemään näiden robottien kehittymistä ja sen tekoälyn ja niiden ohjaamisen kehittymistä sellaiselle tasolle, että kodin koneet, joita me käytetään tänä päivänä sen sijaan, että ne on semmoisia yhteen asiaan suunnattuja juttuja, niin tulee varmasti olemaan erilaisia robotiikkaan perustuvia laitteita, jotka voi tehdä hyvin monenlaisia vaihtelevia toimia. Äärettömän haastavaa
Tosin tietysti sellaisten asioiden tekeminen on, mutta kuten sanoin, se pääoma, joka sinne allokoituu tällä hetkellä suurten digitaalitoimijoiden toimesta ja sillä tavalla vetää sitä aivokapasiteettia mukana, on sen näköinen, että se varmasti kyllä tulee tapahtumaan. No, tämä kaikki tietysti myös sen kodin kannalta muuttaa sitä, että mitä me siellä kotona tehdään. Kuinka moni teistä on joskus ollut etätyössä? Kuinka moni on ollut etätyössä tällä viikolla? Ja kuinka moni tulee olemaan etätyössä tällä viikolla? Pikkasen niin kuin väheni, mutta käsien määrä tällaisissa tilaisuuksissa, missä mä nyt puhun, se kasvaa koko ajan. Yhä enemmän ja enemmän me ei olla töissä jossain paikassa. Ja sehän onkin aivan järjetöntä, koska se työ on mitä suurimmassa määrin tänä päivänä abstraktiota. Se työ, joka todella tuo lisäarvoa, on älyä. Me käytetään, me kommunikoidaan, me kehitetään niitä abstraktioita, niitä asioita, joita me välitetään toisille ihmisille, suunnitellaan juttuja, ja suurin osa valmistavasta työstä, joka ennen oli se dominoiva työ, se itse asiassa on joko automatisoituja tai ainakin suomalaisten kannalta siirtynyt tai hyvin pian siirtyy johonkin muualle. Jolloin se työn tekeminen ei ole niinkään paikkasidonnaista. Ja sen takia se koti, joka on se meidän turvallinen, virikkeellinen ympäristö, josta me pystytään maksimaalinen määrä niitä resursseja, jotka meillä on käytössä ohjaamaan, myöskin työpisteenä ja työpaikkana tulee korostumaan. Ja näin sinne täytyykin rakentaa sellaista muunneltavuutta, että se mitä ikinä se työ meiltä vaatiikaan, me pystyttäisiin mahdollisimman hyvin siellä toteuttamaan. Kaikki muu työhän siirtyy ihan tehtäväksi missä tahansa. Tämä on kodeista tämä juttu tänään, mutta tietysti täällä on valtava vaikutus esimerkiksi siihen, miten toimistoja suunnitellaan ja toimistoja rakennetaan, koska toimistoissa ei enää tarvita niinkään työpisteitä, vaan niistä tulee paljon enemmän tapaamispaikkoja silloin, kun meillä on sellainen välttämätön juttu, että meidän on tavattava niitä muita ihmisiä sen meidän työtehtävän suorittamiseksi. Mutta se koti ja siellä olevat resurssit tulee olemaan äärettömän tärkeä asia myöskin tämän työn tekemisen kannalta. No sitten toinen asia joka liittyy siihen kodin ja tämän digitaalisuuden aallon etenemiseen sinne kotiin, on turvallisuus. Kun me koetaan, että se koti on turvallinen, ja silloin kun me rakennetaan vähän tiiviimmin, niin se tuntuu huomattavan paljon turvallisemmalta kuin se, että asutaan yksinäisen nummen keskellä pimeässä yössä omakotitalossa. Mutta sinne kotiin me laitetaan, riippumatta siitä, missä se on tänä päivänä, entistä enemmän turvallisuutta varmistavia järjestelmiä. Me pelätään, että joku tulee sinne varkaille tai ilkivaltaa tekemään tai mitä ikinä se sitten onkaan, ja me asennetaan sinne laitteita, jotka on kytkeytynyt verkkoon, josta tulee palveluita. Tämä on se toinen tie sen energian kanssa, joka tekee juuri niitä kanavia, jotka tuo sen digitaalisen kodin ja tavallaan vie sen digitaalisen kodin sinne verkkoon. Näitä me tullaan näkemään hyvin paljon lisää. Ne liittyy meidän henkilökohtaiseen turvallisuuteen, omaisuuden turvallisuuteen ja siihen yhteisölliseen turvallisuuteen, jota siellä kotona käsitellään. Eija esityksessään käsittelikin jo tätä yksityisyyden, julkisuuden ja yhteisöllisyyden triangelia, jossa me ikään kuin halutaan varjella meidän yksityisyyttä kovasti, mutta toisaalta me halutaan olla yhteisöllisiä, tavata muita ihmisiä, olla heidän kanssaan, ja jotkut jopa tykkää ja haluaa, että kaikki olisi kovasti julkista ja näkyvää ja niin poispäin. Ja tämä virtuaalinen maailma, joka siellä kodissa on, niin se tietysti niin kuin antaa meille tähän sekä haasteita että uusia mahdollisuuksia. Me voidaan olla siellä ihan itsekseen ja silti olla jossakin muualla, kuten sanottu, koska nämä abstraktiot on meille niin kuin se olennaisin tapa ja se kommunikaatio, jota me tehdään. Me voidaan alkaa elää julkista elämää. Kuinka moni teistä on joskus uteliaisuuttaan katsonut esimerkiksi semmoisen web-kameraan, missä joku hölmö esittää itseänsä? Joo, minäkin tunnustan. Kyllä sinne on tullut katsottua. Ja mitä kummallisimpia asioita siellä tänä päivänä esitellään, ja tästä ihan jotkut tekee tiliä, kun ne panee ne kanavat maksullisiksi. Tai laittavat sinne mainoksia.
Mutta nämä käyttäytymismallit taaskin, jota tämä niinku tuo, ja me voidaan nähdä se meidän koti vaikka se julkisena studiona, jos me halutaan, ja välittää sitä meidän elämää sinne. Mä olin tässä pari vuotta sitten, käyn usein sellaisessa Technology, Entertainment ja Design-konferenssissa Kaliforniassa, jossa maailman johtavia teknologian, designin ja viihteen alalla ihmisiä tapaa ja muuta. Se oli hyvin mielenkiintoinen koe, joka oli tehty Massachusetts Institute of Technologyssa, jossa kaveri oli 5 vuotta asentanut kaikki kamerat, äänitysvehkeet ja muut kotiinsa ja nauhoittanut ihan kaiken, mitä siellä kodissa tapahtui 5 vuoden aikana. Lasten syntymästä perheriitoihin, kaikki oli nauhoitettu ja sen jälkeen työnnetty tietokoneeseen ja ryhdytty analysoimaan ja kehittämään niitä algoritmeja, millä tavalla siellä kodissa oikeastaan niin toimitaan. Äärettömän mielenkiintoinen kokeilu, mutta entistä enemmän tulee arkipäivää olemaan meille kaikille, koska kaikki, mitä me siellä kotona tehdään, niiden sensoreiden, kamera muuten on yksi sensori, niin niiden kautta tulee rekisteröitymään ja näin meille välittymään. Tämä koti on tulevaisuudessa myös entistä enemmän vaihdannan väline ja sen takia sen muunneltavuus on myöskin tärkeää. Kuinka moni on asunut hotellissa? Kuinka moni on vuokrannut joltain toiselta ihmiseltä väliaikaiskäyttöön asunnon? Hotellissa oli asunut enemmän kuin oli asunut jonkun muun asunnossa, mutta meistä kaikista tulee entistä enemmän hotellinpitäjiä tulevaisuudessa. Tämä kotien muunneltavuus ja taaskin se palvelu, jossa me voidaan luotettavasti ilman riskiä suorittaa vaihdantaa siitä meidän kodista, tulee lisääntymään. Tällaiset palvelut kuin tämä Airbnb ja niin edelleen, jossa meillä on luotettavuuskriteerein olemassa oman asuntomme tarjonta silloin, kun me ei itse olla siellä käytettäviksi hotellityyppiseen majoitukseen kelle tahansa muulle, tulee yleistymään. Se yleistyy tällä hetkellä valtavaa vauhtia, ja taaskin kun me katsotaan nuorempia sukupolvia, jotka suhtautuu toisella tavalla omaisuuteen, ja näkee yleensä asiat paljon enemmän palveluiden kautta kuin omistamisen kautta. Me tullaan näkemään, että ne meidän kodit tulee olemaan entistä enemmän myöskin vaihdannan välineitä meille, koska toisaalta sitten me voidaan mennä jonkun muun kotiin ja ikään kuin hyödyntää sitä meidän omaisuuttamme tällä tavalla niiden kokemusten, niiden palvelujen aikaansaamiseksi, jotka kuten sanottu nuorelle sukupolvelle on huomattavan paljon olennaisempia kuin se varsinainen omistaminen, joka on ollut tähän asti tämä varsinainen tapa suhtautua asioihin. Tämä kaikki liikkuvuus ja muunneltavuus tietysti vaatii myöskin rakenteellisesti näiltä asunnoilta paljon. Kuten sanottu, mä en ole rakentamisen asiantuntija muuta kuin pienin puusepän taidoin, mutta kun mä katson sitä, että millä tavalla se muunneltavuus ja millä tavalla nämä uudet teknologiat tulee sinne asuntoihin, mä uskon, että tullaan myös näkemään hyvin paljon muutoksia siitä, millaisista materiaaleista, millaisin rakentein näitä taloja ja asuntoja tullaan rakentamaan. Ja kaikessa tavallaan tavarassa tänä päivänä siihenkin liittyy tämä energia aika olennaisesti, on se, että me pyritään tekemään mahdollisimman keveitä rakenteita, mahdollisimman keveitä juttuja kaikista, jotta kuljetuskustannukset, kaikki tällaiset olisi mahdollisimman helppoja. Mä uskon, että tällä on myöskin hyvin paljon vaikutusta siihen, millä tavalla niitä koteja rakennetaan, ja sellaiset keveät rakenteet, joita voidaan helposti muunnella, tulee varmasti voittamaan alaa. Joku rakennusteollisuus kyllä kutsuu niitä keveiksi rakenteiksi, mun mielestä se on ihan roskaa. Näiden kipsilevyjen sijasta niin me tullaan näkemään jotain paljon elegantimpaa. Kuinka moni on muuten porannut kipsilevyn reijän ja siivonnut sen jälkeen? Ihan järkyttävää, niin kuin miten me annetaan rakennusteollisuuden käyttää tuommoista sontaa. Sen sijaan, että käytettäisiin jotain puupohjasta tai jotain muuta kauniimpaa, parempaa materiaalia. Mutta tämä on niin kuin tämän muunneltavuuden ja se, että nämä materiaalitekniikka todellakin menee eteenpäin, niin me tullaan näkemään, että kuluttajat tulee valitsemaan sen tyyppisiä asioita. Ja itsekin olen nähnyt, kun tuolla Lappeenrannan teknisessä yliopistossa toimin professorina tänä päivänä siellä materiaalitekniikan puolella sellaisia rakenteellisia ratkaisuja, jotka on ikään kuin mehiläiskennosta ja niin edelleen, jotka on äärettömän vahvoja. Ne sekä eristää lämpöä että ääntä erittäin hyvin.
ja eivät paina oikeastaan yhtään mitään. Tämän tyyppisen valmistamisen mahdollisuus kasvaa myöskin tämän 3D-tulostamisen ja laserteknologioiden etenemisen kautta niin, että varmasti tässäkin tullaan näkemään hyvin paljon muutosta. Toinen asia, joka muuttaa sitä, on se, että kuinka moni tykkää siivouksesta. Täällä on 4. Meille tää tulla hommiin. Niin siivous on ylipäätään sellainen, että useimmat ihmiset eivät tykkää siivousta. Toiset pedantit ihmiset, kuten minä itse haluan kyllä, että asiat on järjestyksessä ja tehdään etukäteen, mutta siivous ei kuulu mielipuuhin. Näiden nanopinnoitteiden ja muiden tuleminen siihen, jotka puhdistavat itseään tai ainakin helpottaa mahdottomasti sitä puhdistusta, niin ne tulee myöskin olemaan sellaisia asioita, joita muokkaa näitä koteja ja sitä käyttäytymistä, joka meillä on siellä, niin että me voidaan entistä enemmän käyttää asioita tai aikaamme sellaisiin asioihin, jotka meitä kiinnostaa sen sijaan, että siivoukseen, että tässäkin oli 4 ihmistä, jotka ei tähän kelkkaan lähde, mutta me muut lähdetään kyllä siihenkin kelkkaan ja tämän tyyppisiä materiaaleja koteihin me halutaan. Mä itse uskon myöskin puuhun hyvin paljon ja se on tietysti suomalaisten kannalta upea asia, että siitä puurakentamisesta tullaan vielä niin kuin kuulemaan ja näkemään hyvin paljon, koska kyseessä on kuitenkin orgaaninen uusiutuva materiaali, jonka jalostamisesta moneen erilaiseen tarkoitukseen pystytään tekemään aika paljon enemmän kuin mitä tänä päivänä tehdään. Ja se toisaalta on myöskin hyvin paljon kuluttajan trendissä, että me halutaan yhtä aikaa sekä tätä modernia maailmaa, sen digitaalisuuden tuomia hyötyjä ja huveja meille, mutta toisaalta me halutaan myöskin luonnonläheistä materiaalia, luonnonläheistä elämää ja entistä ekologisempaa yhteisöä ympärillemme. Sen takia nämä asiat eivät ole aivan yksiselitteisiä, ne on hyvin hankalia, mutta itse uskon siihen, että tämmöinen high-tech, high-touch maailma on se, mihinkä asuminen tulevaisuudessa menee. Paljon kiitoksia. Sitten on olemassa monenlaisia erilaisia menetelmiä, että meillä on tämmöisiä paristoja, akkuja talojen alakerroissa, meillä on varmistettu erilaisten tietojärjestelmiä, tällaisten näiden pilvien, jotka on siis ihan fyysisiä juttuja, niin kuin tämä Googlen pilvi tuolla Haminassa, joka Suomessa hyvin tunnetaan, niin niissä on niin kuin nämä omat varajärjestelmänsä. Mutta tietysti suuri ongelma, ja sen eteen tällä hetkellä maailmassa kovasti töitä tehdään, on se, millä tavalla energia voitaisiin mahdollisimman niin kuin hyvällä hyötysuhteella varastoida. Et kun me tuotetaan vaikka vesisähköä tuolta, niin se vesisähkö ei kovin hyvin niihin akkuihin varastoidu, mutta jos me voitaisiin muuttaa se sähkön olomuoto vaikka joksikin sellaiseksi materiaaliksi, jota myöhemmin voidaan polttaa ja edelleen tuottaa uudestaan sähköä, niin se varmasti olisi äärettömän hyvä. Ja tähän niin kuin valtavasti tällä hetkellä tehdään töitä sekä, että sitä energiaa olisi riittävästi, että sitten nämä siirtotiet ja varmistussysteemit olisi sitä parempia, koska kuten sanottu, vaikka me ollaan kuinka ekologisesti tunnontarkkoja täällä länsimaissa, niin se fakta, että maailman väkirikkaissa maissa elintaso tällä hetkellä nousee, tulee väistämättä johtamaan siihen, että energiankulutus maailmassa tällä hetkellä sen kasvuvauhti ylittää selkeästi sen tuottamisen mahdollisuuden. Minkälaisia energiasyöppöjä nämä kaikki digitaaliset asiat lopulta on? Et kun jotenkin minusta tuntuu, että ehkä ne ei viekään niin paljon sitä sähköä. Onko se harha? No kyllä se harha sinänsä on, että niin kuin, kuten sanottu, suhteellisesti ne vievät vähemmän kuin mitkä aiemmin samoihin asioihin käytössä olleet teknologiat. Mutta jälleen se volyymin kasvu, joka sieltä tulee, niin se vie sitä asiaa eteenpäin niin paljon, että kyllä se energiankulutus digitaalimaailmassa niin kuin kasvaa. Ja siihen liittyy ennen kaikkea ei ehkä itse sinänsä niin kuin ne digitaaliset palvelut ja se maailma, vaan se, että siihen todellakin osallistuu koko ihmiskunta. No voiko tämmöinen älyteknologia mullistaa vaikkapa ikääntyvän väestön hoitamista kotona jollain tavoin, ja jos voi, niin miten? No se on jo sitä mullistanutkin ja jatkaa sitä mullistusta, että kyllä nämä tällaiset niin kuin tunnistavat lattiat esimerkiksi niin kuin muistihäiriöisten ihmisten käyttäytymisen seurannassa ja erilaiset lääkkeiden annostelumenetelmät, jotka on automaattisia ja niin edelleen, niin
mahdollistaa sen, että sitä vanhuutta voidaan pitempään siellä kotona viettää kuin mitä aikaisemmin oli, ja tätä kautta esimerkiksi sairaalan rakentaminen ja niiden ajattelu niin varmasti tulee tulevaisuudessa muuttumaan aika lailla. Ja sitten vielä tämmöinen, että miten talojen ja asuntojen suunnittelussa ja rakentamisessa pitäisi mielestäsi ottaa huomioon tämä uuden teknologian tulo, että kuinka paljon eteenpäin esimerkiksi meidän täytyisi pystyä nyt jo katsomaan ja miten se sitten niin kuin konkreettisesti täytyisi toteutua? No kyllä, niin kuin minusta oli hieno aloite ja oli ilo ja kunnia olla mukana tässä SRV-mietinnässä niin kuin siitä, että mitä se vuonna 2033 on, että kyllä se, että me luodaan visio tulevaisuuteen ja sitten pyritään ankkuroimaan sitä, kun aika kuluu, niin kyllä se on tietysti se tapa. Ja kun tiedetään teknologian eteneminen ja pystytään jollakin tarkkuudella myöskin näkemään se, millä tavalla kuluttajien käyttäytyminen muuttuu, niin kyllä siihen sit voidaan myöskin ihan teknisesti varustautua niiden rakenteiden suunnittelussa ja eteenpäin viemisessä. Ja rakenteella mä en tarkoita ainoastaan niin kuin rakennetta kuin betonia, vaan nimenomaan kaupunkirakennetta ja tätä suunnittelua.